No niin, morjesta kaikille, se olisi te. Te päätään taas jälleen kerran uuden videon parissa ja viimeistä kertaa tänä vuonna MM-kissa videon parissa. Tässä videossa on finaali Ranska vastaan Kroatia Luzhniki stadionilla Moskovassa. Vielä videon loppuun katsotaan vielä tuo maalikuninkuus, josta tällä hetkellä meidän MM-kisossa johtaa Cristiano Ronaldo 6 maalilla. Jaetulla toisella sijalla Lukaku, Cavani ja Müller 4. Lähdetään katsomaan, miten ottelussa käy ja kumpi voittaa MM-kisat näissä meidän MM-kisoissa, Ranska vai Kroatia. Nähdään stadionilla. No niin, täällä ollaan Moskovassa Venäjällä. Joukkueet valmistautuvat otteluun. MM-kisa finaali, mahdollisuus Ranskalla voittaa MM-kisat toista kertaa. Ja Kroatialla mahdollisuus olla uusi voittaja MM-kisoissa. Pian nähdään, miten ottelussa käy. No niin, täällä ollaan Venäjällä. Moskovassa Luzhniki stadionilla Ranska vastaan Kroatia ottelun parissa. Pian nähdään, kumpi voittaa MM-kisat. Joukkueet saavat tuomareiden johdolla kentälle. Tässä tulee vielä molempien joukkueiden matka näihin finaaleihin. Myös sen huomioon, että meidän MM-kisoissa Englanti voitti pronssia, mutta oikeassa elämässä Belgia 2-0 voitti Englannin. Molempien maiden kansallishymnit ja sen jälkeen aloittavat kokoonpanot, palataan sitten. Ja tässä tulee Ranskan aloittava kokoonpano, maalissa aloittaa Hugo Lloris. Puolustus oikealta vasemmalle Pavard, Varane, Umtiti ja Hernandez. Kante aloittaa puolustavana keskenttänä, Pogba oikeana keskenttänä, Matuidi vasempana keskenttänä, Griezmann hyökkäänä keskenttänä ja kärjessä aloittaa kaksikko Mbappé ja Giroud. Ja tässä tulee Kroatian aloittava kokoonpano, maalissa aloittaa Subasic, puolustus oikealta vasemmalle Versaliko, Lovren, Vida ja Strinic. Puolustajana keskenttänä aloittaa Rakitic ja Brozovic. Oikeana laitana aloittaa Rebic, vasempana laitana Perisic, hyökkäävänä keskenttänä Modric. Ja kärjessä aloittaa Mario Mandžukić. Ja näin, ottelu lähtee käyntiin Kroatian johdolla. MM-kisa finaali 2018, mahdollisuus saada uusi MM-voittaja Kroatiasta tai Ranskan toistaa vuoden 1998 voitto Strinic Brozovicille. Modric, hyvä paikka Modricin vasemman jalan veto juuri ohi maalista. Lloris hyvin yrittää venyttää siihen, ei yllä, mutta ei myöskään Kroatian kapteeni saa palloa verkkoon. Hyvä vasemman jalan yritys, mutta ei mene maaliin tuo. Matuidi tuo palloa nyt sitten palloboksin keskityksenä, mutta hyvin hoitaa Lovren puolustushommat siinä ja Griezmann pallon takana pistänsä kulmaa. Palloboksi, Matuidi puskee ylärimassa, melkein käy viivan yli. Varane yrittää pistää palloboksin. Mbappé, mutta blokki. Pogba vetää ohi maalista lopulta ja maalipotku Kroatialle. Siinä oli monta hyvää paikkaa Ranskalla. Mbappé veto blokataan ja sitten siitä Pogba ei saa pistettyä palloa maaliin. Tosiaan päädyin semmoisen asian, että en tee tästä videosta kokonaan pitkää videota, eli en näytä koko peliä teille. Toisin kuin 2 vuotta sitten EM-kisa finaalissa. Päätin, että en tee teille mitään äänestystä ja pyydä tiettyä määrää tykkäyksiä, että teen koko pitkän videon tästä. Vaan päädyin sitten tekemään ihan vähän pitemmän kuin normi video. Nyt sitten pallo putoaa Modricille ja Modric 1-0! Hugo Llorisin jalkojen välistä Modric upottaa tuon pallon. Vähän onnekkaasti pallo vielä päätyy Modricille, kun siinä pääsee jo puolustus väliin, mutta ei saa Ranska purettua ja Modric pistää pallon verkkoon. Tuo veto siis siitä Mandžukićilta blokataan ja pallo kuin
ihmeellisesti putoaa siihen Modricille vielä. Ja Modric suoraan Lorisin puikoista palloverkkoon. Loris ei voi uskoa tätä. Kroatia menee 1-0 johtoon. MM-finaalissa 21 minuutin maali Luka Modricille. Antoine Griezmann Giroudille. Pogba vetää muutta veto juuri ohi tolpasta. Lähellä oli tolppaan vielä osua tuo, mutta ei osu. Ja ei päädy maaliin tuo Pogban veto. Hyvä yritys kuitenkin Pogbalta, mutta silti Kroatia johtaa vielä 1-0. Matuidille, Hernandez hyökkäykseen lähdössä. Hernandez vastaan juoksee Modric, Modric yrittää pitää Hernandezta. Hernandez, Greifturn ja pallo boksiin. Siihen Griezmann ehtii ensimmäisenä pallo Subasicin käsiin. 2 minuuttia lisäaikaa annettu ensimmäisellä puoliajalla, minuutti pelattuna jo lisäajasta. Rebic ei pääse enää hyökkäämään ja tuomari vieltää pilliin. Ensimmäinen puoliaika päättyy Kroatian 1-0 johdossa. Ensimmäiset MM-kisat, missä finaalin asti Kroatia on päässyt. Onko se voitto sitten heti tässä? Se nähdään kuitenkin toisella puoliajalla. Nähdään sitten. Ja näin, toinen puoliaika lähtee käyntiin Ranskan johdolla. MM-finaali vastakkain Ranska ja Kroatia. Kroatia 1-0 johdossa ensimmäisen puoliajan jälkeen Luka Modricin maalilla. Matuidi, Pogba, Griezmann, Giroud, Griezmannille jatkaa. Griezmann ei kuitenkaan ehdi tuohon ensimmäisenä ja Kroatia purkaa. Häneltä pallo kuitenkin riistetään, mutta suoraan syöttö takaisin Piakalle. Modricin paikka, Mandžukić boksissa, mutta Umtiti puolustamassa. Varane lopulta syöttää pallon kantteelle ja Ranska pääsee pois omasta boksista. Hyvä hyökkäys Ranskalla, Mbappe. Jatkaa Griezmannille, mutta veto ohi maalista. Todella hyvä paikka Griezmannilla, mutta ei saa maalia aikaan. Ranska vaihtaa Ousmane Dembélé kentälle ja Benjamin Pavard oikealta laitapakin paikalta pois. Dembélé tietenkin tulee vähän hyökkävämpään rooliin kuin mitä Benjamin Pavard pelasi. Näyttää vähän siltä, että kolmen puolustajan taktiikkaa Ranska menee. Nyt sitten pallo Griezmannille, ei ole paitsiossa Griezmann! Ylärivan kautta palloverkkoon, 1-1 tasoitusmaali, Antoine Griezmann! Ja bravuurituuletus siinä, Dembélén kanssa, tuoreen kentälle tulen pelaajan kanssa. Mbappé maalin syöttäjänä siinä, ei ole paitsiossa, vaikka sitä muutama kroatialaispelaaja siinä ovat sitä mieltä, että tuohon pitäisi katsoa videolta, mutta ei katsota, Griezmannin maali hyväksytään. Pallo ylärivan kautta Subasicin ohitse. Griezmann tasoittaa pelin 1-1. Ja mikäli maalia ei tule nyt 90 minuutin sisällä vielä toista, niin menemme jatkopeliin. Vapaapotku kuitenkin Ranskalle. Kimpembe lähettää pallon Griezmann. Kante vetää, mutta siinä on rike tapahtunut. Ja Kante veto vielä ylärivan, kun siis tolppaan osuu. Antoine Griezmann astelee pallon taakse. Griezmann tekee 2-1, Griezmann voittaa pelin näillä näkemin Ranskalle. Antoine Griezmann 2 maalia tässä finaalissa. Antoine Griezmann, vapaapotku, nätisti sisään. Paljon on nähty erikoistilanteista maaleja näissä MM-kisoissa. Ja nyt sieltä tulee sitten Antoine Griezmannin vapaapotku vasemmalla jalalla. Nätisti kaartaa sinne vasempaan yläkulmaan. Ei voi Subasic tuolle mitään. Ranska siirtyy 2-1 johtoon. Ja näillä näkymin Ranska on voittamassa MM-kisat toista kertaa historiassaan. Pian nähdään, miten käy. Vieläkö Kroatia pääsee tasoihin? Vai tekeekö Ranska vielä toisen maalin? Vai onko 2-1 loppulukemat näissä MM-kisoissa? Kroatialla paikka. Perisic. Piaka. Perisicille, mutta sitten... Kimpembe puolustaa todella hyvin tilanteessa. 3 minuuttia lisäaikaa annettu. Ja sivuraja heitto vielä Ranskalle. Kimpembe vielä potkaisee pallon kroatialaispelään kautta. Mbappe sivuraja heittoa ottamassa. Mikään kiire ei ole Ranskalla tässä. Kante menettää Piakalle. Ja sitten yrittää pelata Piakaboksiin. Mutta lopulta pallo menee sinne Matuidille asti, joka purkaa lopulta. Pogba vielä Dembélélle. Vieläkö Ranska tekee 3-1 maalin. Dembélé. Pelaa Griezmannille, mutta ei saa hattutemppua. Samalla tuomari vieltää pilliin. Ranska voittaa MM-kisat 2018. 2-1 lukemin Ranska voittaa Kroatia finaalissa. Kroatia meni 1-0 johtoon Luka Modricin maalilla, mutta lopulta Ranska vie voiton 2 Griezmannin maalilla. Toinen vapaapotkusta
Ja toinen Mbappen syöttämänä. Pian nähdään, kun Ranskan kapteeni Hugo Lloris pääsee ensimmäisenä nostamaan tuota MM-kisapokaalia. Hyvin on pelannut Ranska koko kisojen ajan. Saapa nähdä, käykö tällä tavalla oikeassa elämässä. Nostaako Ranska sitä pokaalia vai ei? Katsotaan vielä tämän pelin jälkeen maalipörssi, johon luultavimmin Antoine Griezmann on nyt noussut. Kuitenkin 2 maalia tässä pelissä ja ennen tätä peliä Griezmannilla oli myös 2 maalia. Mutta nyt Ranska on 2018 vuoden maailmanmestari. Ranska matkalla tähän finaaliin voitti Argentiinan, voitti Uruguayn, voitti Belgian ja lopulta Kroatia kaatuu finaalissa lukemin 2-1. Nyt sitten vielä maalikuninkuus. Ja katsotaan sitten vielä ennen sitä tuo pudotuspelikaavio. Mutta nyt vielä tähän joukkuekuva Ranskalle pokaalin kanssa. Ja tässä tulee vielä pudotuspelikaavio, mistä näette. Belgia voittaa 3. sijan playoff-pelin. Ja Ranska on maailmanmestari. Viime kerran Ranska oli maailmanmestari 1998, joka oli Ranskan ensimmäinen MM-kulta. Tosiaan katsotaan vielä tuo maalipörssivoittaja näissä meidän MM-kisoissa. Nähdään siellä. No niin, tosiaan tässä on maalintekijöiden maalipörssi, missä voittajana on Cristiano Ronaldo 6 maalilla. Ja nyt sitten siinä on yhteensä 4 tasan 4 maalin tekijä, eli 4 pelaajaa teki 4 maalia, eli kaikki ne jaetulla toisella sijalla. Romelu Lukaku, Cavani, Müller ja Griezmann on ne 4 maalin tekijät. Tosiaan viime videossa sanoin, että yksikään 3 maalin tekijä ei jäänyt listasta poissa. Mä en tiedä, mitä mä ajattelin videon kuvaushetkellä, mutta kyllä jäi, sieltä jäi aika montakin. Muun muassa tähän videoon mä lisäsin ton Muritsin, koska teki finaalissa sen 1-0 maalin, 1-0 aloitusmaalin Kroatialle. Mutta oikeasti sieltä puuttuu niin kun Tanskan Jorgensen ja Ivan Rakitic puuttuu tuosta listalta. Andre Silva mun mielestä puuttuu tuosta listalta. Mandzukic, joka oli siinä listalla viime videossa. Ja Mbappe, joka oli siinä viime videossa, puuttuu siitä. Elikkä niitä on muuta, jolla on vielä se 3 maalia tämän lisäksi. Mutta tässä on tämä meidän top 10 uusimpina lisäyksinä Griezmann, joka on siellä 4 maalilla jaetulla toisella sijalla, ja Luka Modric viimeisellä sijalla, joka on jaettu 6. Mutta tässä on nyt loppu näille MM-kisoille. Kiitos, kun katsoitte näitä MM-kisavideoita. Pistäkää tälle videolle tykköstä. Jättäkää alas kommenttia uusista sarjoista, uusista videoideoista, jos teillä on jotenkin semmosia. Jättäkää myös kanavalle tilaus. Meikäläinen oli Tepa. Hisos ensi videon. Heipä hei!